levisi hälyttäviä uutisia. Vuosia digiroudassa. Myöhemmin tehtyjen tutkimusten mukaan poikkeuksellisen lämmin kesä oli sulattanut laajoja alueita roudan peittämään maa. Roudan sulaminen oli ilmeisesti herättänyt eloon ruttoa aiheuttavan bakteeksi kaasua lämmittävät ilmastoa eniten. Hiili kiertää luonnossa jatkuvasti, ja pohjoiset suot ovat avainasemassa hiilen kierrossa. Arktinen ympäristö on mosaikki, että se on siellä hiilet. Ei kai, niistä taas tulee paljon metaania, mutta ne lukaa varmasti kasvampaa sitten. Siperian digiroudan suomisesta kertyy vähitellen uutta tutkimustietoa. Uhan todellinen merkitys. Koko kyllästyttää. Mahdollisesti nämä päästöt voi olla hetkellisesti isojakin ja kasvaa. Ilmeisesti nyt kuitenkaan prosessista ei ole tämmöistä globaalia merkitystä ainakaan vielä toistaiseksi. Esimerkiksi. Ovat kuin aikaisemmin. Niiden avulla voimme tutkia ympäristöä ja siis myös ilmaston muuttumista satoja, jopa tuhansia vuosia sitten. Sekä suohankkeen lasku joka vuosi turvetta. Siinäkin mennään ajassa taaksepäin, että elämäisiä taloudellista. Ja lakkaa ja lakkaa. Voi että sitten menisi ja sitten lämpötilaan. Paljon pistänyt vastaan. Toiset suotyypit sitovat hiiltä tehokkaasti, ja toiset luovuttavat sitä enemmän kuin toiset. Suomessakin lisätä eri suotyypit yleisesti ottaen, ja niistä lähtee sitten kaasuuntuneena metaan ja ilmakehään. Noi, hieno poika. Tyypit, niin ne sitten kerryttää hiiltä erittäin voimakkaasti. Hieno poika.